Joka vuosi helmikuusta marraskuuhun Kukkula Ranskan maaseudulla täyttyy tuhansista nuorista. Kesäisin sinne muodostuu eräänlainen telttakylä, kun nuoret saapuvat tapaamaan toisiaan ja elämään yhdessä muutamien päivien ajaksi. J'ai une très mauvaise mémoire, alors c'est vrai que je me souviens pas tellement de ma première fois à Thésée. On m'a rappelé par la suite que j'avais dit que Thésée c'est à la fois magique et complètement naturel. Realmente lo que más me sorprendió cuando llegué a Thésée fue primero en ver la cantidad de gente que había, que es una pasada. Te sorprende que hay un montonazo de gente y no es ni un concierto de rock, no es un festival de música. Kun tulin Teseehen ensimmäistä kertaa, niin minut yllätti se loistava tapa, joilla jokainen otetaan vastaan yksilöinä ja kuinka kaikki asiat tehdään yhteisönä. Ce qui m'a surpris à Thésée, c'est finalement ce que frère Roger voulait faire ici, mais qui me paraissait un truc impossible, c'est de créer la communion avec les gens. Well, what surprised me when I came to Thésée was the way of life. I was expecting a glamorous kind of place, you know, being European country, but I came to find a village. Ekan kerran kun mä tulin Teseehen, mua yllätti ehkä se sellainen ihmisten yhteys, joka täällä vallitsee, ja se sellainen lämpö. I think the most important thing for me is meeting people with different opinions from different parts of the world. Also, the prayers are very important for me to get to myself, to be calm, to be quiet. Kun veli Roger saapui Teseehen ensimmäisen kerran toisen maailmansodan alussa, paikka oli vain tavallinen, melko eristyksissä oleva kylä. Hän aloitti tarjoamalla talossaan suojaa juutalaisille ja muille pakolaisille. Sodan jälkeen hänen seuraansa liittyi muutamia nuoria miehiä, joista myöhemmin tuli ensimmäisiä Teseen veljiä. He päättivät hankkia leipänsä omalla työllään kieltäytyen kaikista lahjoituksista. He rukoilivat yhdessä kylän kirkossa. Pian vierailijoita alkoi saapua. Jotta kasvava ihmismäärä voitiin ottaa vastaan ja jotta kaikki mahtuisivat osallistumaan rukoushetkiin, yhteisöön rakennettiin uusi kirkko nimeltään Sovituksen kirkko. The Church of Reconciliation was opened in 1962, but Brother Roger felt that it was too big. But 10 years later, it was too small already. So what to do? The brothers decided to break down the back wall and to put a circus tent to extend the church. Paavi Johannes Paavali II vierailu oli myös yksi yhteisön historian tärkeimmistä hetkistä. Hänen sanansa lokakuun 5. päivänä vuonna 1986 jäivät monien mieleen. Comme vous, pèlerins et amis de la communauté, le pape n'est que de passage. Mais on passe à Thésée, on passe près d'une source. Oh, je me dis, on a pris conscience que Dieu nous demandait quelque chose, ça c'est sûr. Et on voudrait être, en quelque sorte, bien attentif à la belle vocation que Dieu dépose dans l'âme de chaque chrétien. Alors, on ne va pas fuir ce que Dieu nous propose, ce à quoi Dieu nous appelle. On ne va pas fuir des responsabilités, jamais. Veli Rogerin elämä päättyi yllättäen elokuun 16. päivänä vuonna 2005. Häiriintynyt ihminen tappoi hänet iltarukouksen alussa. Vielä ei voida arvioida, mitä kaikkea tämä rauhankeksijä ja sovituksen mies sai aikaan 65 Tese-vuotensa aikana. He wasn't a great theologian. He wasn't, in one sense,
what some people think of as a great speaker, someone who waves his arms on a podium and draws the crowds. He was someone whose integrity came through in everything he said and did, and who in his face and his figure and his voice and his presence just spoke of the possibility of living peacefully, living in reconciliation. Useimmat ihmiset saapuvat sunnuntaina ja viipyvät viikon verran. Jokainen vierailija pyritään toivottamaan tervetulleeksi hänen omalla kielellään. Teseehen tullaan kohtaamaan toisia ihmisiä, rukoilemaan ja etsimään. Often we can find one thing that really helps us to understand that person. Maybe it's something that happened in their life. Joka aamu yhteisön veljet pitävät raamattualustuksia eri teemoista. Tesee on ekumeeninen yhteisö. Sen noin 100 veljeä tulevat yli 25 maasta, sekä katolisista että eri protestanttikirkoista. Alustuksen jälkeen pohdinta jatkuu pienryhmissä, joissa ihmiset oppivat kuuntelemaan toisiaan. Pienryhmissä me saadaan keskustella ulkomaalaisten kanssa kaikista tärkeistä asioista ja syventyä niihin raamattujuttuihin tarkemmin. Musta on ollut oikeastaan aika havahduttavaakin se, että me aika paljon samanlaisten kysymysten kanssa painiskellaan huolimatta siitä, että mistä me tullaan. A lot of time in retreat situations we focus a lot about my time with God and what will happen with me and God, but this kind of forces you in a way to be in community and in communion as well with lots of different people. The biggest surprise I think for me was how open everyone was to discuss even the doubts about their faith, because I know I myself have doubts at times, and it was reassuring to hear other young people felt the same way. And I think that it was good to realize that doubts are not always bad, but sometimes maybe an essential part of what it means to have faith. Aamuisin, keskipäivällä ja iltaisin yhteisön veljet sekä viikoittaiset vierailijat kokoontuvat rukoushetkiin. Täällä pystyy jotenkin tavallaan keskustelemaan Jumalan kanssa, että muutaman kerran itse aina, kun täällä olen rukoillut jo joidenkin asioiden puolesta, niin se on kyllä auttanut, että tunnen, että Jumala olisi kyllä läsnä täällä erityisesti. Rukoushetket on aika erilaisia kokemuksia kuin Suomessa. Ne on aika rauhoittavia ja niissä tulee mietittyä kaikkea. Niin, se on mielestäni tosi hienoa, että täällä on preereitä ja niissä jokaisessa on melkein 10 minuutin hiljaisuus ja 3 päivässä saa hiljentyä ja olla yksin omien ajatusten kanssa. Et en mä kotona Suomessa, ei mulla ole aikaa niin paljon ja se on tosi hienoa, kun ympärillä on melkein 5000 muuta ihmistä ja kaikki muutkin on ihan hiljaa. Se on vaikuttavaa. Tärkeä osa yhteisön elämää on yksinkertaisuus. Useille se on uusi kokemus.
No, the simplicity of life is not a problem for me. It's more of what I'm used to at home in Kenya. So I'm not really surprised or disturbed by it. So it has really been an encouragement. And also to find that in Europe, people can be this simple as well. I mean, for me, it's been a joy as well. Elikkä tämä yksinkertaisuus Teseessä on jotain aika hienoa, että täällä oikeasti huomaa, kuinka vähällä ihminen voi olla onnellinen. Tämä on paikka, jos eletään tosi yksinkertaisesti, niin täällä ei varmaan aika harvat murjottaa, että tuntuu, että kaikki ihmiset hymyilee. Että se on asia, jota kannattaisi ehkä vähän miettiä, että mitä me oikeasti tarvitaan elämässä. This is so crazy. You have Dutch people, German people and French people in the last one. Congratulations. Teseessä ei ole palkattua työvoimaa. Suurten ihmismäärien, jopa 6000 ihmisen vastaanottaminen on mahdollista vain, koska kaikki ovat valmiita auttamaan. Take 2 of them and then a plastic bag of 10 of them. Teseen yksinkertaisuus on hyvä muistutus meille siitä, kuinka vähällä ihminen voi oikeasti tulla toimeen. Ja tämän kokemuksen jälkeen osaa arvostaa niitäkin asioita, jotka koemme Suomessa aivan arkisiksi. I think has really impressed me here is the way there are no statements, we could say, the mission statement or vision statement or a strategic plan. It is just a way of life. Ce que nous aimerions que le jeune découvre ici, c'est la confiance, je pense. Une confiance qui peut animer en profondeur leur vie et qui peut les amener à des dépassements et à une grande ouverture. On est un peu vulnérable et c'est cette vulnérabilité qui me plaît beaucoup à Thésée parce que c'est vraiment être soi. Être soi. Familias de los pueblos aclamar al Señor. Aclamar